moi! Täällä on Tassu Pet Shop. Ja tänään me pelataan Pokemon Gota. Ja joo, me ollaan punaisessa tiimissä ja tässä on meidän Pokemoniamme. Mä sain ton tänään tosta ihmeen kananmunasta. Niin, tonne ekan Aerodactylin. Jonkun mikäli. En tiedä miten se lausutaan, joku Aerodactyl. Ei niin. Mä laitan Insensen päälle. Joo, laita. Että saamme edes yhden Pokemonin. Ja sitten vaan otetaan. Pokemon. Pokemonia tulee. Caterpie. Onpas hyvä Pokemon. Tosi hyvä. Caterpie. Joo. Jee, mä sain se. Jee. Ainakin tuli yksi Pokemon. Niin. Ainakin. Niin, ainakin yksi. Tää kestää ainakin 30 minuuttia sitten tää meidän kuvaus on. Nimittäin Pokemon Go ei suostunut latautumaan. Se ei päästänyt meitä sisälle. Nyt mulla on, tai meillä on kypsymässä kananmunia täällä. Kypsymässä kananmunia. Ja paistetaan niitä meidän kattilassamme ja odotetaan, että ne ovat kypsiä. Ei ku... Niin, kypsiä. No niin, mennään. Olisi vaan hyviä Pokemonia. Kohta on vain yksi Pokemon, mä tiedän, se on taas Okei. siinä. Se oli vaan joku kakkapökälä. Okei, mä luulin, että se oli ukkonen. Ja se olisi pilannut meidän koko videon. Hei, kato, mä näen meidän aitaa. Mäkin. En ole sokea. Kuusi aitaa. Me voidaan ehkä kuvata huomenna, kun me mennään tuuriin, niin sieltäkin Pokemonin metsästysvideo. Niin. Se voi olla ihan sairaan siistiä. Niinpä. Mä kerron teille yhden jutun, miten te voitte saada heti alussa Pikachun. Joo, kerro. Te voitte saada sen silleen, että ette ota mitään niistä ekasta 3 Pokemonista, vaan sitten niin kun kuljette jonkun matkaa silleen, että ne 3 Pokemonia tulee sun perässä. Sitten siihen, kun sä oot jonkun aikaa kulkenut, niin ilmestyy Pikachu. Ja sillä tavoin sä saat Pikachun. Niin. Ja mä uskon, että tosi monet yrittää saada Pikachua, vaikka se ei oikeastaan ole mikään hirvittävän voimakas, mutta silti. Se on kiva saada. Niin, koska se on ihan se peruspokemon. Mm. Ja siis mun piti kertoa teille, jos ette tiedä mikä on tuuri, siis ei ole mikään hyvä tuuri tai huono tuuri, tai niinku, se on sellainen kauppa. Kyllä mä uskon, että kaikki nyt juurin tietää. Ei tiedä, no ei. No No se on sellainen kauppa-asia, missä on tällä hetkellä Tivoli ja sen omistaa joku. Vesa Keskinen Niin. ja sen veli. Ai, omistaako? Mä Joo. luulen, että se omistaa itse vain Vesa Keskinen. Ei, No kun hänellä se väliä. velikin omistaa. Oh my god. Oota, toi lähtee. Okei. Hyvä. Nyt mulla on sinne. No niin. Nyt me häivytettiin toi ihmeen mopoukko. Hyi, että täällä haisee aika kallelta. No ei. Hyi, täällä on hyvä. Joo. Au. Kohta löytyy yksi Pokemon. Jee. Ehkä. Ja sit se on tietty joku Caterpie tai Weedle. Niin, se on ihan hirveet. Niinpä. Ajattelin silleen joku hyvä Eevee tulee luokse. Niin silleen, jaa, se onkin Weedle. Niin. Ui, mitä? Joo, enkä välittäkö mun omituisista ääniasioista. On siis... Joo, kaikki kyllä tietää, että on meidän eka Pokemon Go-video. Onks mä aivan tyhmä? Ei. Ei mitään. Pikkusen muuten tuurista voi löytyä Pokemoneja. Niinpä. Mä halusin Raitsun. Mä en tiedä. Okei. Mä haluaisin evolvata tai niinku kehittää sen Pikachun. Mäkin, mutta niitä on vaan aika vaikea löytää. Mikä on muuten Pikachun viimeinen muuta? Se on Raitsu! Onko sillä vielä yksi? Ei varmaan. Ei mun mielestä. Pitsu on se eka ja sitten Pikachu on se keskimmäinen jätkä.
Mitä mun päässä Tässä pihassa ei Pokemonia tällä kertaa. Kotoilee metsästäni. Ja eiku mitään. Ja näytän Viitleille Koterteille keskaria. No ei. Mä jään tänne keräämään kiviä. No ei. Okei. Kävelläänkö tonne sillalle ja käännytään? Joo. Nyt ihan ambiansio. Tää on kestänyt 5 minuuttia nyt tää meidän kuvajuttu. Okei. No ei. Okei. Heippa. Mä menen. Miksi niitä Pokemonilla voi tulla, vaikka meillä on insense asia? Kyllä niitä kohta Paljon tulee. lentäviä ei tekee. Kyllä mä veikkaan, että ihan niitä kohta tulee. Okei. No se on hyvä asia. Mä en halua, että tästä videosta tulee aivan tylsä. En mä näkään. Mä voisin vaikka näyttää nyt nää meidän Pokemonit. Niin. Tai nää kaikki Pokemonit. Niin. Eli mulla on näitä, mutta nää ei oo mitään kovin hyviä, mutta... Silti. Parempi on kuin ei mitään. Niin. Jota mäkään tiedä. Tossa on sitten mun Pikachu. Niin pitää Pikachu. Magikarppi. Kyllä. Siinä ne olikin. Kyllä. Miksei tuu Pokemoneja? En mä tiedä, vaikka mulla on insinssi. Eikö meillä siis on insinssi tai joku. Joku semmonen se. Joku en tiedä. Ootko oikeesti tosissaan? Jos meillä ei vetä muita kuin toi yksi. Ei. Hetkinen. Kakittaa. Niin. Isosti. Aivan. Mutta haluatteko tietää hyvin järkevän tiedon? Mulla on hampaitten välissä roska. Se oli hyvin järkevä tieto. Aivan. Nyt kaikki viisastuvat hyvin paljon. Tosi. Ja ne, jotka ei katso tätä videoa, ne ovat hyvin epäviisaita. No, ei se oli vitsi. Jos joku suuttuu siellä ja menee mököttämään. Sille, se on tuo tyhmän YouTube täysyy. Olisi muuten siistiä päästä tupekoniin. Niinpä, mutta meillä on vasta 4 tilaa. Joo, tuolla on joki. Kerroin. Se ei näy kartassa. Se on niin pikkuinen. Saanko mä hypätä sinne? Se oli vitsi. No hyppää, heippa. No ei. Vähän tästä videosta tulee sekoa. Niinpä. No ei voi mitään. Emme itsekin sekoja. Ootko tosissaan, että ei täällä oikeesti löydy muuta kuin toi? No, videon kuluksi kerron teille vaikka 4 faktaa minusta. Joo, siis tekee vaan mieli. Elikkä ensimmäinen fakta on se, että mä oon 10 vuotta. Joo. Mä menisin sanoa, että mä oon 10 euroa. Joo. Ja Käännetäänkö? Joo. Niin siis, ja mun lempi bändi kautta laulaja, tai no bändi, on Big Bang, joka on siis korealainen K-pop-bändi, ja Nuesti, joka on kanssa korealainen K-pop-bändi tietääkseni. Joo, niin sitten tykkään muistakin, mutta noin on nyt ne parhaimmat. Mitäs muuta mä voisin kertoa? Mä en tiedä! Mulla on 1 kissa. Joo. Joka on poikana, sen nimi on Viiru. Se on maatoiskissa. Ja sitten viimeisenä, mikä on mun viimeinen fakta? Että sä pidät tällä hetkellä lippistä kädessä. Niin, ja nyt se on mulla päässä. Joo, siinä oli hyvin turhat fakta. Tosi. Niin, varsinkin se, että mä pidin lippistä kädessä ja laitoin sen päähän. Kaikki varmasti haluaa tietää sen. Miksi et sä nyt tuu Pokemoneen? Mua häiritsee. Niin muakin. Tai kun... Tuliko Pokemon? Ei näkö. Ei edes oo tullut kilometrejä lisää, mikä tätä vaivaa.
Mä jäin muurahaisen pesän. Se on viimeinen fakta. Joo, mä kävin niinku 34. Hei, kattokaa miten tyhmä... Okei, katso miten tyhmä perhonen. Se menee välillä maahan. Mä tallasin se. Hyvästi. Joo, me ei olla mitään eläinrääkkäjiä, mutta me ei tuketa oikein. Vähän niinku se kanityyppi. Joo, ei mitään. Kumminkin se kanityyppi kattoo tätä videoa. Se on silleen on sub, dislike. Joku dislike. Miksi? Tuu. En mä tiedä. Aivan syy. Tää on aivan kirottua. Mä laitan lippiksen väärin. Laita. Koska se on syöpäistä. No ei. Sieltä tulee rumaa auto. Jos sinä auton ajaja ja katsot tätä, jos juuri tuo auton ajaja katsoo tätä videota, niin älä pahastu rumasta autosta. Siis niinku mitään. Sitten oli verho mukana. Se oli varmaan murhaaja. Ruumiskuljetus, ei kun mikään ruumiinkuljetusauto. Ruumisauto. Ruumisauto. Mä laitan hiuksia kesken videon. No. Oikeesti näitä pitäis tulla. Niinpä, koska meillä on insensi täällä. Tässä on joku vikka. Joku pieni kissa. Voi ei. Harmi vaan. Joo, nää mun äänet siis varmaan pilata videon. Jos meitä löytyy niinku vain yksi Pokemon, vähän kivaa. Niinpä. Ja sitten katoo mikä meidän ympärille pyörii. Mikä on se? Niin se on Mä haluan joku ampiainen. Ei sentään. No oli kuin Beatville. Se on siis Pokemon-juustettu tiedä. Jokainen ampiais-Pokemon, jos sitten sitä tiedät. Joo. Joka on tyhjä. Niin. Mulla on Nintendossa sellainen Pokemon-peli. Missä niin kun kulkee sen ohi, se syöttää heti. Mä otan sitä. Kattokaa! Vihdoin! Vaikka toi ei ole mikään erikoinen Pokemon, niin... Mutta tässä lähellä on toinenkin. Onko? Mikä Pokemon? On. Se ihmetyyppi, en mä muista sen nimeä. Caterpia? Beetle? Ei kun se ihan hyvä Pokemon. Eevee? Se on ihan tässä. Eeveekö? Kato nyt. Tää Pokemon. Kuka toi jo? Onko se Nidoran tai joku? En mä tiedä. Okei. Hei, se on tuolla. Se on tuolla. Okei. Ujummia. Nyt niitä Pokemonit alkaa tulla. Se on ton pihassa. No ei tää mikään kovin hyvä, mutta mä tarviin, että mä saan evolvattua. Toi on kyllä aika sökö. Ihan kiva Pokemon. Osuu! Jes. Menee Pokemon palloja alle. No niin, mennään. Tuon Nidoranin kanssa. Pysyykö? Joo, kyllä se pysyy. Pikachu, valitse siis, saako sinut? Joo, ei mitään. Unohtakaa se omituiset asiat. Jos me löytäis yksi semmonen yksi Pokemon vielä, mä saisin Powerapattua se yhden. Mhm. Ei Powerapattua, kun evolvattua. Niin. Mä heittelen täällä kiviä. Joo. Sä heittelet vaan kivi. Kivi ja sitten kun mitä... Sit jos tulee auto se kivi... Ajaa sun päälle. Ei oo kivi lentää sun Ei kun päälle. ajaa sun. Mietitkö se jos kuvannut tätä mahtavaa Pokemon Go-nappausta? Tai mietitkö tässä ei olisi ääniä? Sitten mä ei herroja. Se on aika rasittava. Kun mietin nyt se tunne, kun ollaan kävellyt täällä ja sit se ei olekaan kuvaan. Tai en ole ottanut ääntä. Joo, ei mitään. Oot sä kyllä vähän sekaisin. Sori. Okay.
Mulla menee herkut, kun ei tukkaan. Mä oon saatu 0. No ei, mutta oon saatu 3. niin 3. No eikö 700 Pokemonia? No ei se vitsi. Katsotaan onko... Kukaan ei voi Miksi nämä kananmunat oikeesti liiku? Se on ärsyttävää. Mä otin ison kiven maasta pois, sen alla oli Kakka. niin, kuollut ja pökkö. Joo, järkevä tieto taas. Niin. Hashtag, mitä teen elämälläni. Ja vielä perään, hashtag, järkevä tieto. Hyvin. Toivottavasti tulisi EP. EEVV. Mun hiukset on No, mä katsottiin. niin lentää. Eli mun hiuksiin pystyy. Kaikki varmaan... Ai kamala, mun selkää kurittaa. Minä koita paista teille. No ei. Okei, paista. Minä ei paista minun katsoja. Silleen kumminkin tätä videoa ei kata mukaan, paitsi me itse. Minä ei paista. No silleen, että minä ei paista oma katsoja. Kukaan ei katso tätä videoita tiedoksi. No meillä on katsoja. Niin, paitsi ehkä... Jossakin, tai se tyyppi. Tai, Eräs henkilö. tai Kaapo. Niin. Tai toi naapurin Pertti. Niin siis, LPS Kissa rakas ja LPS Salsa. Paitsi että LPS Salsa mä en tiedä katsoaks meitä hirveän. Tai no kyllä varmaan ehkä katsoo. Mutta... Tai mä en tiedä katsoako meitä kattoo ees. No ei varmaan kukaan. Niin, paitsi ehkä LPS Kissa rakas. Joo, se on aina. Niin. Toi Pertti tuolta ikkunasta varmaan kattoo. Mut se varmaan on näitä meidän videoita kyllä. Vasta, mitä teen elämälläni? Tunnekon tekeminen mennä uimaan. Mun tekis mennä. He kysytään, että mennäänkö uimaan. Joo. Joo, toikin oli tosi järkevä tieto. Niin siis joo, mennä pätää sieltä uimarannalta, että Pokemoneja. Joo, voita kokeilla. Siellä on ainakin yksi Pokemon. Tukat. Pokemon. Siis Oddhis. Hei Sofia, Pokemon. Mä löysin. Oddhis. Pikkusen iso CP. Really? Tai niinku, ei tää teille välttämättä iso, mulle on. No niin, kohta mulla menee mun kaikki Pokemon. En ole. Tiedättekö katsoa, että mun tekee niille heittää tekivinutta ampiaisten päälle? Tai ei hän... Yes! Ootko... No niin, se karkas. Sofia, tuu äkkiä, se karkas. Ai kuka? Siinä Ai, sohvaperuna. joo. Senkin sohvaperuna, tule äkkiä. Joo. Kaikki joo. Pentti. Joo. Pentti Ruusunien. Hyvin. Mun nimi on Pentti Ruusunien, jos ette tienneet sitä. Karmivaa. Mä heittän täällä kiviä ampiaisten päälle. Mutta meidän piti lähteä minun takia pakoon. Ja sen jonkun Pokemonin perään luultavasti. Niin. Siellä oli joku... Mä en saanut Oddisia, tai me ei saatu Oddisia, kun se karakas. Eikö saatukaan? Ei, se karkas. Koska mulla ei mitään hajua. Mitä Se oli liian voimakas. oikeesti. Joo. Voi. Pieru. No ainakin tulee vähän. Eikä joululle lennoin. Hei, älä heitä, ettei meidän nyt tarvii lähteä juoksuun. Hei, tapellanko ampiaisten kanssa tänään? Joo. Mut, No eikö ole järkevä tieto? ehkä ei tämän video aikana. Joo, ei, koska mulla on... Tulee syöpä. Hyvä, että me ollaan saatu edes pari Pokemonia tämän videon aikana. Nyt tämän Kyllä me videon saadaan vielä. tarkoitus- Ainakin jo. Noin. Tämän videon tarkoitus oli saada Pokemoneita. Ei kun toi kuulosti vähän väärältä. Niin tämän videon tarkoitus oli viihdyttää teitä. Ja kakaata. Niin. Joo, ei kyllä ollut, mutta joo. Sinne lens ei tullut yhtäkään ampiasta perään. Sinne lens ei tullut yhtäkään ampiasta perään. Sama yhtä taas. Sama taas. Kohta. Tässä on.
Mä oon silleen, joo, tää video loppuu tähän, mua pisti 1 010 100 miljoonaa miestä. Ei toi oo edes numero. No, ei kyllä olekaan. Kun miettii. Niin. Mutta ne on taas näitä minun viisauksia. Tää Insensa on vielä 9 minuuttia. Tästä tulee puolituntinen video sitten, että... Ui! Löysitkö jotain? Lopetetaanko nyt? Joo. Koska tästä muuten tulee puoli tuntia.